Siinä siis Captain Jackia teille vielä joku puustena siitä, mitä tänä iltana täällä nähtiin livenäkin. Apulannan pojat on kohta vielä haastattelussa. Täällä alkaa ihmiset pikkuhiljaa valumaan leiriltä alueelle tai minne sitten menevätkin, nimittäin ensimmäinen ilta on ohitse. Mutta Apulannan pojat ihan kohta livenä suorana haastattelussa täältä Vaasan rantarokista. Mutta tässä vaiheessa eräs haastattelu, mikä tehtiin aikaisemmin tänä päivänä, nimittäin muistatteaan varmaan kesähitin tälle kesällä on Bailando. Bailando on aivan varmasti tämän kesän suutetumpia radiohittejä ja muutenkin kiva kesärallatus. Sen takaa löytyy nimineiti nimeltään Paradisio. Erittäin miellyttävä hempeääninen, punatukkainen ja semmonen, kyllä te tiedätte kun näette. Niin. Elikkä Paradisio haastattelu nyt ja sitten Apulanta livenä. Ja täällä rantarokin päälavan takana järven rannalla on kauniimpaa kesämaisemaa tähän aikaan kesäyöstä. No tää on ilmeisesti muuten meri, mutta tässä vaiheessa nyt sekoilee nämä, niin tää meilinki on sen verran hurja. Tässä on yksi tämän festivaalin mielenkiintoisimmista esiintyjistä, nimittäin tiedätte hitin Bailando. Hän on sitten Marisa, yhteystä Paradiso. Welcome to Finnish Top 40 program. Muchas gracias. Estoy muy contenta de estar aquí con vosotros. I'm very, very happy to be here with you. Your new single Bailando is very big success in Sweden. It has sold almost 70,000 copies. How does it feel? I'm very, very happy. Es muy importante para mí. It's very important for me. You have beautiful hair. I have to say that. Hey, you change your style very much on different videos. Why? And what's the story behind that? Paradiso. Like people dream, it's for why we go to Miami, for example, for Bailando with the pink wig, and for Vamos a la Discoteca, the new song of Paradiso, it's in Bahamas with wig blue. We like specially clothes, yes, and we like very much. People dream about summer, sun, etc. Elikkä koska hänkin puhui näin hentoisella äänellä, niin en minäkään tässä karjumaan rupea näin hentoisen ja viehkeä sen naisen rinnalla. Kauhata, kun mä kehun tänään kaikkia naisia, mutta ei tämä nyt niin pahalta taso näytä. Elikkä Marisa ja Paradiso vaihtaa aika paljon tyyliä aina eri videoilla. Ja hän haluaa tarjota ehkä jonkinlaisia unelmia, kesäunelmia ja tämmöisiä. Marisa, what is your best summer memory? Sangria. Good drink. Good drink in the summer when I was 12 years old. Elikkä sangria oli suosikki drinkki silloin kun oli 12-vuotias, elikkä siinä nyt sitten vähän tälle alkoholipolitiikan tutkijoille, että kyllä sitä maailmallakin hiukan maistellaan ihan kun luvan kanssa saa, niin ei siitä välttämättä sitten mitään ongelmaa synny. What do you like Finnish summer? Yes, I like very much. There are a lot of people and weather is good and everything is okay. Everything is okay. Thank you and have a nice time here in Rantrock. Muchas gracias.